Anteeksi. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Joku varasti ne. Ja kotiavaimet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa, että Seppo tai Kari olisi kotona. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene se vaan. Kyllä mä pärjään. Iltaa. No, mitä sä siinä tuijotat? Ei, kun no onkaan mä nyt ennenkin vähän pukeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot joo. Mutta et löylykiuluun pukeutunut. Se on kyllä ihan totta. Ismo kulta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Se nyt on ensimmäinen asia, joka... Onks tää joku uusi pervoharrastus vai minkä takia sitä alkaa alasti pompit? No mitä outoa tässä nyt muka on? No hei, tänne on kuule äijillä.